En tunnista, mutta Kääpä joku vastaava se on, mutta sä osaat sanoa, Sari, paremmin. 3 kilpailijaa, Joonas, Lotta ja Janne, etsivät Pohjois-Savon puhtaimmat maut ja parhaat raaka-aineet. Kilpailijat saavat joukkueisiinsa 2 keittiömestaria ja tarjoilevat pohjoismaisen 3 ruokalajin aterian tuomaristolle. Aikaa on vain 30 minuuttia. Tervetuloa mukaan matkalle. Tämä on Makumittelö. Sarjan 5. jaksossa suuntaamme Rautalammille, aivan Etelä-Konneveden kansallispuiston portille, Törmälän kurssi- ja leirikeskukseen. Yksi 3 kilpailijastamme on Joonas Pesonen. Työkseen blokkaajana ja monimediatuottajana toimiva paljasjalkainen korpilahtelainen menee melkein savolaisesta, sillä Joonaksen bravurina muikkukukon sijaan toimii mustikkakukko. Tervehdys. Terve. Mä oon Joonas. No mä oon Sari täältä Törmälästä, terve. Tää näyttää maagisen kauniille, tosi jotenkin suomalainen maisema meidän ympärillä. Missä me ollaan siis tarkalleen ottaen? Joo, me ollaan nyt itse asiassa ihan tässä Etelä-Konneveden kansallispuiston portilla, eli Törmälän loma- ja kurssikeskuksessa, ja ollaan Hankaveden rannassa. Eli me ollaan tässä meidän rantapellolla, missä me ollaan nyt muutamana vuotena näitä auringonkukkia kasvatettu. Tämä on tämmöinen niin kuin jokaisen somepersoonan unelmaympäristö. Mutta mitä kaikkea ruokia te täällä kasvatatte ja viljelette? No varsinaisesti siis, meillä on omasta takaa, meillä on marjoja, meillä on tää on vanha pappila, niin meillä on iso vanha pappilan puutarha, missä on satoja noita herukkapensaita ja omenapuita. Oikeastaan ne on mitä me itse viljellään, mutta sitten me käytetään ihan valtavasti metsän antimia, tosta järven antimia, eli kala, marjat, vihannekset, ne tulee tästä mahdollisimman läheltä. Ja sieniä tietysti, niitä me kerätään paljon metsästä. Mä oon kova sienestää. Mä odotan, että toivon mukaan tänään päästään myöskin sienestämään sun kanssa. Kyllä. Pitäisikö meidän sitten vaan lähteä tuonne Etelä-Konneveden kansallispuistoon katsomaan, että mitä sieniä me sieltä löydettäisiin tänään? Lähdetään ehdottomasti. Hyvä. Tehdään näin. Rautalammilla, myös Törmälällä on pitkä historia. Se juontaa juurensa aina 1700-luvulle, jolloin Törmälää nimitettiin Kosken pappilaksi. Syksy on mulle ainakin henkilökohtaisesti kivaa aikaa, kun pääsee metsään ja sieltä löytyy vielä löydettävää sieniä, marjoja. Ja täältä ilmeisesti löytyy aika paljon niitä vielä. Kyllä, siis täällähän on valtavat metsäalueet, nämähän on täynnä niitä huipputerveellisiä marjoja ja sieniä. Ja niin kuin tässä nyt ensimmäinen kohde onkin meillä, huomaatko mikä se on, tunnistatko? En tunnista, mutta Kääpä joku vastaava se on, mutta sä osaat sanoa, Sari, paremmin. Se on lampaankääpä. Joo. Ja lampaankääpä tykkää kasvaa tällainen ryppäissä. Ja lampaankääpä se on painava, se on tuhtisieni, se on myöskin sieni, jota ei tarvitse siis keittää, sen voi vaan paistaa ja syödä. Erittäin herkullinen ruokasieni. Mistä tämän tunnistaa? No tämän tunnistaa siitä, että nyt jos mä niin ensinnäkin siitä, että tämä on tämmöinen hyvin tiivisrakenteinen ja täällä on tämmöiset pienet pillit, vähän niin kuin noissa tateissa, mutta ei ollenkaan semmoinen pillikasvusto. Joo. Ja sitten se on valkoinen, kun se on nuori, mutta sitten kun se on vähän vanhentunut tai vähän iäkkäämpi, niin se alkaa tulla tämmöiseksi rusehtavaksi peikeksi. Joo. Ja niin tällä on ominainen tuoksu tällä lampaankäävällä, plus sitten sit kun sä pistät sen pannulle, niin se menee vihreäksi. Aivan. Se kellertävän vihreäksi muuttuu se liha siinä. Mielenkiintoista. Mitä tästä pystyy tekemään? Tämä on mulle uusi tuttavuus. No siis mulla on kokemus lapsuudesta. Meidän isä aina teki meille lampaankääpäpihvejä. Teki tästä semmoisia liuttuja, vähän niin kuin lihapihvejä ja pyöritti vehnäjauhoissa, missä oli pippuria ja suolaa ja sitten kananmunassa ja korppujauhoissa ja paisto pannulla. Ja ne oli meidän suurta herkkua. Ja tai sitten sipulin kanssa paistaa pannulla semmosena. Niin. Musta tuntuu, että mä otan makumittelöön mukaan näitä lampaankääpiä, koska tää on uusi tuttavuus mulle. Niin mä laitan noin huippukokit testiin ja katson, että mitä ne keksii näistä. Mutta mustikkasato on ollut ihan mieletön, mutta nyt alkaa olemaan myöskin puolukoita. Kyllä, niitä mä tuossa matkalla vähän keräsin tossa. Nämä on niin herkullisia tähän aikaan, että... Joo, musta tuntuu, että mä voisin puolukkaa ottaa kanssa joko jälkiruokaan tai sitten mikä ettei pääkin ruokaan. Siis tiedätkö mitä? Niiden pihvien kanssa puolukkahillo. Ihana. Hyvä. Mä tartun vinkistäsi ja kerätään vähän lisää vielä, niin saadaan. Jatketaan keräämistä.
Jos jossain, niin mehtässä on ihmisen hyvä olla. Mä käytin Sarin kanssa tosiaan poimimassa sieniä ja löytyi lampaan kääpää. Ja mä ootan tosi paljon, että mitä me tästä oikein kehitellään kokkien kanssa makumittelussa. Ja sen lisäksi myöskin pussillinen puolukoita. Ai että. Mut nyt lähdetään Kuopioon. Täällä on jonkunnäköisiä uusia päärynälajikkeita Suomeen. Tässä on päärynöitä, maista. Makumittele alkaa nyt!